Samuli Arolle sitten vielä yksi ekstra veto. Eli näyttäisi vielä Arrowsi oikein kutovedossa tuonne rinteeseen ilman kaatumista. Ja nähdään sitten mikä on Arrowsin vastaus. Ja ja sitten tehdään siinä tyylikäs kaatuminen. Pyörä kaatuu ja näin Toni Liimataisen toinen veto menee pieleen ja katsotaan jos ehditään niin napataan vielä Samuli Aro yhteen ekstra vetoon. Ja näin tulee kilpailujohdolta tieto, että kolmannet vedot vielä kaikille kuljettajille. Eli tässä vaiheessa pohja-aika Mika Sirosen 22,5. Ja se on siis samaa luokkaa kuin eilen nopeimmilla VRC-kuljettajilla täällä Laajavuoren erikoiskokeilla. Ja katsotaan pystyykö